yhteistyön tekeminen on tosi hauskaa. Ja tämmöselläkin niin kun melko olemattomalla englannin kielen taidolla, mikä itselläni on, niin siitä pärjää kyllä tosi hienosti. Ja aika helposti muotoutuu myöskin semmoinen kansainvälinen verkosto ja jotenkin löytyy ne yhteiset asiat, vaikka ihmiset olisi tosi monen ikäisiä monenlaisista taustoista. Sieltä Hollannin reissulta ehkä kaikkein hauskin tai semmoinen, mikä meille tuli niin kuin helpoin tuontitavara tänne sitten Suomeen, oli semmoinen Ripper Cafe-toimintamuoto, missä mikä oli sellainen, että vapaaehtoiset organisoituu keskenään sellaiset, joilla on korjaustaitoja erilaisiin asioihin, esimerkiksi elektroniikan tai lakanoiden paikkaamiseen tai mihin nyt sitten onkaan kenelläkin. He organisoituu keskenään ja sitten pitää tällaista korjauskahvilaa, mihin ihmiset voi tulla rikkinäisten tavaroiden kanssa ja ne yhdessä korjataan. Eli siinä oppivat toisiltaan ne vapaaehtoiset korjaajat erilaisia työskentelytapoja, mutta myös ne asiakkaat, jotka sitten saa ne tavaransa korjatuiksi ja he voi ehkä seuraavalla kerralla osata tehdä itse. Musta kansainvälisessä yhteistyössä on aina semmoinen hyöty, että siitä tulee jotenkin, se jotenkin syventää sitä omaa työtä ja omia ajatuksia ja antaa uskoa sille, että ei olla ihan yksin näiden asioiden parissa. No ainakin mä sanoisin, että ei kannata yhtään pelätä sitä niin kuin kansainvälistä yhteistyötä, että siitä saa ihan varmasti enemmän kuin mitä sille antaa, että se hakemuksen kirjoittaminen ja raportointi on ihan pieni vaiva siihen, niin iloon verrattuna mitä sieltä tulee. Esimerkiksi tästä Refer Cafe-toiminnasta jo Espoon kaupunkiin innostui, kun meillä viime viikolla oli pieni miniseminaari sitten tästä Hollannin matkasta. Mutta myös sen niin kuin verkostoitumisen näkökulmasta jotenkin ajattelin, että tulee ehkä semmoista rohkeutta sitten tehdä jatkossakin tämän tyyppistä työtä.